taas pari vuotta mennyt. Annetaan aplodit Jaskalle, joka ekana saapuu tänne Koomaan miksaamaan, joka ei ole ehkä sille akustiikkansa puolesta maan kuulu. Näin nätisti sanottuna. No ihanaa, että olette täällä, ihanaa, että ollaan täällä. Kuuletteko, onks teille ihan kivaa? Tää on hyvä palvelu. Ainakin yksi mun vanha tuttu baarimikko on täällä töissä, se on ihan vitun hyvä. Yes. Mä oon jotenkin aivan rikki jo tässä vaiheessa. Musta tuntuu, että mun sielu on revitty pirstaleiksi. Karmeen vakavat läpät. Ota punkkua, ota punkkua. Kyllä itsetunto kasvaa humalassa, paitsi en mä tiedä, mäkin alan joskus myös nyyhkyttää, jos mä otan. Ei kun nyt kuulkaas, tää on tyttöjen välinen juttu. Tää on nyt tää kuuluu spiikkiin, hei. Tähän spiikkiin. Yleensä kuuluu tupakka, mut tuli tupakkalaki. Hei, kato, pane mua.